tuli kuuma yleisurheilu kesä 2020 huipentuu Suomen Turussa ensi viikolla. Taustallani olevalla areenalla kilpaillaan tiistaina kansainväliset Paavo Nurmi Gamesit ja loppuviikosta yleisurheilun klassikko Kalevan kisat Suomen mestaruuskilpailu. Kisaviikon järjestäjäseurat Turun Urheiluliitto, Tuto ja Turun Veikot sekä Turun kaupunki ja vielä lisäksi 1000 urheilijaa kutsuvat legendaariselle ainutlaatuiselle Turun urheilupuiston Paavo Nurmen stadionille nauttimaan urheilusta lähellä sitä, missä tapahtuu. Tervetuloa Turkuun!